messuun on Mika Ebeling ja täällä kokoontuvan seurakunnan pastori ja saan tänään toimittaa messun. Musiikissa palvelee duo Kettunen et Vuori. Elämme vielä paaston aikaa. Synnin päästön jälkeen on paaston aikana kiitosrukous kiitoslaulun sijasta. Tämän jälkeen sitten laulamme virren 13. Nyt sytytämme kynttilää, kun nyt on neljäs adventtisunnuntai, niin laulamme kaikki säkeistöt ja tuo viimeinenkin kynttilä saa syttyä sitten tänään. Jumalan palvelusopetuksessa pääsemme päivän rukoukseen. Anteeksi. Synnin päästöä seuraavan kiitoksen jälkeen tulemme päivän rukoukseen, jota myös kollehta rukoukseksi kutsutaan. Nimiensä mukaisesti tämä rukous liittyy päivän teemaan ja kokoaa päivän teeman yhteen, niin kuin englannin sana collect, latinaksi colligere, kertoo. Ja siitä tulee tuo nimi kollehta rukous. Ja tosiaan se kokoaa meidät myös päivän teeman myötä Jumalan sanan äärelle. Päivän rukous palvelee siirtymänä ylistyksestä ja kiitoksesta rukouksen kautta Raamatun lukemiseen ja saarnan kuuntelemiseen. Aloitamme virrellä 10 iloitse kaikki kansa. Jumala siunatkoon yhteisen messumme.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Veljet ja sisaret, tämä sunnuntai omistetaan lasta odottavalle Marjalle, Herran äidille. Vapahtajan äidin odotus ja Herran kansan joulun odotus liittyvät yhteen. Joulun valmistautumisen loppuvaihe alkaa. Ihmisen sisäisen mielialan tulee olla valmis suuren sanoman vastaanottamiseen. Nyt adventtiaikana Herra sanoo seurakunnalleen, katso, minä tulen pian. Kulkiessamme kohti suurta juhlaa, hylätkäämme kaikki, mikä estää elämämme uudistumisen. Vapahtaja tahtoo olla Herramme. Saamme turvautua hänen armoonsa ja pyytää hänen nimessään syntejä anteeksi. Kuultuamme Jumalan pyhää lakia, tunnustamme ensin hiljaisessa rukouksessa omat syntimme ja sitten synnin tunnustuksen 706 sanoin yhdessä. Ja Jumala puhui kaikki nämä sanat ja sanoi, minä olen Herra sinun Jumalasi. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausuu. Muista pyhittää lepopäivä, kunnioita isäsi ja äitiäsi, älä tapa, älä tee huorin, älä varasta, älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. Älä himoitse lähimmäisesi huonetta, älä himoitse lähimmäisesi vaimoa, äläkä hänen palvelijaansa, palvelijatartaan, härkäänsä, aasiansa, äläkä mitään, mikä on lähimmäisesi omaa. Hiljennymme synnin tunnustukseen. Oi sinä kaikkein armollisin, ristiin naulittu Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivaista syntistä ja katso kuoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa, ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä, niin kuin Pietari, itkisin syntejäni, niin kuin syntinen nainen sydämestäni rakastaisin, ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Ystäväni, ole turvallisella mielellä. Sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Jeesuksen valtuutuksella ja hänen palvelijanaan julistan hänen ristinkuolemansa tähden kaikki sinun syntisi anteeksi annetuiksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on. Ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni. Älä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa anteeksi kaikki syntini ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Amen. Laulamme tuon virren 13, jonka aikana sytytetään nuo adventtikynttilät. Virsi 13.
Nyt me rukoilemme tuon päivän rukouksen, eli kollehtarukouksen. Herra meidän luojamme ja lunastajamme, sinä kutsuit neitsyt Marian rakkaan poikasi äidiksi. Auta meitä hänen kanssaan iloitsemaan suurista teoistasi ja valmistautumaan vapahtajamme syntymäjuhlaan. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Tämän neljännen adventtisunnuntain vanhan testamentin teksti, eli ensimmäinen lukukappale, on kirjoitettuna ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 21, ja nousemme sitä kuulemaan. Ja Herra piti Saarasta huolen, niin kuin oli luvannut. Ja Herra teki Saaralle niin kuin oli puhunut. Ja Saara tuli raskaaksi ja synnytti Abrahamille pojan hänen vanhoilla päivillään, juuri sinä aikana, jonka Jumala oli hänelle sanonut. Ja Abraham nimitti poikansa, joka hänelle oli syntynyt, jonka Saara oli hänelle synnyttänyt, Iisakiksi. Ja Abraham ympärileikkasi poikansa Iisakin tämän ollessa 8 päivän vanha, niin kuin Jumala oli hänen käskenyt tehdä. Abraham oli 100 vuoden vanha, kun hänen poikansa Iisak syntyi hänelle. Ja Saara sanoi, Jumala on saattanut minut naurun alaiseksi. Kuka ikinä saa tämän kuulla, se nauraa minulle. Ja hän sanoi vielä, kuka olisi tiennyt sanoa Abrahamille, Saara on imettävä lapsia. Ja nyt minä kuitenkin olen synnyttänyt hänelle pojan hänen vanhoilla päivillään. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Ja Uuden testamentin lukukappale on hebrealaiskirjeen 6. luvusta. Sillä kun Jumala oli antanut lupauksen Abrahamille, vannoi hän itse kauttansa, koska hänellä ei ollut ketään suurempaa, kenen kautta vannoa, ja sanoi, totisesti siunaamalla minä sinut siunaan ja enentämällä minä sinut enennän. Ja näin Abraham kärsivällisesti odotettuaan sai mitä luvattu oli. Sillä ihmiset vannovat suurempansa kautta ja vala on heille asian vahvistus ja tekee lopun kaikista vastaväitteistä. Sen tähden kun Jumala lupauksen perillisille vielä tehokkaammin tahtoi osoittaa, että hänen päätöksensä on muuttumaton, vakuutti hän sen valalla, että me näistä 2 muuttumattomasta asiasta, joissa Jumala ei ole voinut valehdella, saisimme voimallisen kehoituksen me, jotka olemme paenneet pitämään kiinni edessämme olevasta toivosta. Se toivo meille on ikään kuin sielun ankkuri, varma ja luja, joka ulottuu esiripun sisäpuolelle asti. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Sitten me siunaamme pyhäkoulun. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että
sinä olet antanut meidän seurakuntamme lapsia. Herra, me rukoilemme, että sinä siunaat runsaasti heidän elämänsä, opetat heidät tuntemaan läheisesti itsesi ja pyydämme, että siunaat tämän kerran pyhäkoulun ja Maijan, joka tänään on opettajana. Suo opetuksen saavuttaa alttiit sydämet ja vaikuttaa kaikki se lasten lapsissa, mitä sinä haluat vaikuttaa. Tätä me pyydämme pyhässä nimessäsi. Aamen. Sitten me kuulemme esityslaulun. Ja laulun nimi on Jumala on ihmisen luona, ja tämä on Ossi ja Eve Mäkireinin laulu. You.
Tämän sunnuntain evankeliumiteksti on kirjoitettuna Matteuksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa ja nousemme sitä kuulemaan. Jeesuksen Kristuksen syntyminen oli näin. Kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, huomattiin hänen ennen heidän yhteen menoaan olevan raskaana Pyhästä Hengestä. Mutta kun Joosef hänen miehensä oli hurskas ja koska hän ei tahtonut saattaa häntä häpeään, aikoi hän salaisesti hyljätä hänet. Mutta kun hän tätä ajatteli, niin katso, hänelle ilmestyi unessa Herran enkeli, joka sanoi, Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa tykösi Mariaa, vaimoasi, sillä se, mikä hänessä on siinnyt, on Pyhästä Hengestä. Ja hän on synnyttävä pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Tämä kaikki on tapahtunut, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut profeetan kautta, joka sanoo, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, ja tälle on annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. Herättyään unesta Joosef teki, niin kuin Herran enkeli oli käskenyt hänen tehdä, ja otti vaimonsa tykönsä. Tämä on pyhä evankeliumi. Tämä kaikki on tapahtunut, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut. Kaikki on tapahtunut ja tulee tapahtumaan siten, että käy toteen kaikki, mitä Herra on puhunut. Näitä sanoja, että kävisi toteen, on perustellusti pidetty Matteuksen evankeliumin avainsanoina. Matteuksen evankeliumi on kirjoitettu erityisesti juutalaisille, ja sitten on luonnollista, että tässä evankeliumissa erityisen selvästi näemme, miten vanhan testamentin ennustukset saavat kerta toisensa jälkeen täyttymyksen Jeesuksessa. Se, että Jumala toteuttaa joka ikisen lupauksensa, ei ole vain mielenkiintoista, se on tärkeää. Jumala ei muutu. Niinpä hänen lupauksensa ovat varmat. Kun hän on antanut lupauksen, me voimme olla jo varmoja, että se lupaus tulee toteutumaan. Saamme varmasti luottaa siihen, että hän toteuttaa pelastustahtonsa alusta loppuun asti. Kristityn turvallisuus perustuu siihen lupaukseen, jonka Jumala on antanut, siihen, että hän on uskollinen ja siihen, että hän on voimallinen toteuttamaan lupauksensa. Meidän ei tarvitse pelätä, että hän vähimmässäkään määrin milloinkaan ailahtelisi. Jumalan ehdoton luotettavuus on meille pienille syntisille ihmisille ehdottoman tarpeellista ja turvallista. Kun ihmiskunta valitsi Jumalan tahdon rikkomisen ja Aatam ja Eeva söivät siitä puusta, josta Jumala oli kieltänyt syömästä, ei kukaan muu kuin Jumala itse voinut meitä auttaa. Jos hän ei olisi päättänyt toimia, me olisimme olleet tuhon omia. Mutta ei hän tullut silloinkaan yllätetyksi. Ei hän joutunut pitämään tuumaustaukoa pohtiakseen, mitä nyt tehdä, kun ihminen yllättäen rikkoikin hänen tahtonsa ja menetti elämän yhteytensä häneen? Ei, vaan Jumalalla oli kaikki suunniteltu valmiiksi, sillä hän tiesi jo kaiken ennakolta. Jo tuona ihmiskunnan synkkänä päivänä Jumala antoi ihmeellisen lupauksen vaimon siemenestä, joka murskaisi käärmeen pään, käärmeen pistäessä sitä kantapäähän. Siinä, jo siinä, Aatamilla ja Eevalla oli Jumalan lupaus, johon turvata.
Eivät he varmaankaan ymmärtäneet, mitä kaikkia tuo lupaus piti sisällään, mutta he saattoivat turvata Jumalan lupaukseen jotenkin lupauksensa mukaisella tavalla. Jumala tulisi korjaamaan sen, mitä me olemme rikkoneet. Ja vaikka me emme ymmärtäisi sitä täysin, ja miten me ymmärtäisimmekään täysin, mitä Jumalan lupaus pitää sisällään, ja vaikka me ymmärtäisimme, että me emme ymmärrä, silti me saamme turvata. Ei ole kysymys siitä, kuinka paljon me ymmärrämme, vaan siitä, kuka hän on, ja että meillä on yhteys häneen, ja me turvaamme hänen lupauksiinsa. Tuossa oli lupaus jo Jeesuksesta tuona karmeana, surullisena ihmiskunnan päivänä. Lupaus Jeesuksesta, joka kohtaisi käärmeen, saatanan ja murskaisi, ei siis ottaisi vain pistevoittoa saatanasta, vaan murskaisi saatanan pään. Hänen valtansa tulisi murskatuksi. Se kyllä maksaisi Jeesukselle paljon. Saatana vahingoittaisi Jeesusta. Mutta siitä huolimatta Jeesus tekisi kaiken sen, mitä ihmisen pelastamiseksi tarvittaisiin. Hän oli valmis maksamaan kaiken sen, mitä sinun pelastamiseksi tarvittiin. Jo tuo syntiin lankeemuksen tapahduttua Jumalan antama lupaus sisälsi verhotusti vihjauksen siitä, mistä evankeliumitekstimme tänään kertoo. Neitsyt tulee raskaaksi. Tuo protoevankeliumiksi kutsuttu lupaus käärmeen pään murskaavasta vaimon siemenestä käyttää todellakin tuota merkillistä ilmausta vaimon siemen. Tämä vihjaa siihen, että tämä vaimon jälkeläinen ei olisikaan kenenkään miehen biologinen jälkeläinen. Tämäkin Jumalan lupaus pysyi voimassa kaikki vuodet ja vuosisadat, vaikka luultavasti yksi jos toinenkin mietti, mitä ihmettä tuo ilmaus tarkoittaa ja miten se voisi olla mahdollista. Olisi hauskaa tietää, osasiko Jesaja tai joku Jesajan kirjaa lukenut yhdistää vaimon siemenen ja raskaaksi tulevan neitsyen toisiinsa jo ennen Jeesuksen syntymä. Mutta miksi sinulle on tärkeää, että Jumala on täydellisen luotettava ja että hän toteuttaa sanansa varmasti? Siksi, että Jumalan luotettavuuden tähden se pelastussanoma, josta koko Raamattu todistaa, on täysin varma. Sinä saat turvallisin mielin luottaa siihen, että Jeesus on Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synni. Kun Jumala sanoo tällaisia asioita, niin ne eivät ole niin kuin jotakin mainoksia, joita me katsomme televisiosta tai luemme lehdistä, joissa luvataan enemmän kuin annetaan. Jumalan lupaukset toteutuvat aina täysin, ja me emme koskaan jää pettyneiksi siitä, miten hän toteuttaa lupauksensa. Voi olla, että me emme ole ymmärtäneet täysin, mitä se lupaus pitää sisällään. Mutta on vähän niin kuin sillä tavalla, kun ajatelkaa sitä, kun me luemme noita mainoksia ja kuulemme niitä. Jos me menisimme sen mainoksen perässä vaikka kauppaan, että täällä on tämmöinen luvattu, ja sitten me aina yllättyisimme, että ai, te annattakin paljon enemmän kuin minä edes ymmärsin tämän lupauksen pitävän sisällä. Kun muistamme, että vapahtaja rakastaa meitä aivan äärimmäisyyteen asti. Me voimme ymmärtää, että hän pitää meistä huolen ja me olemme turvassa. Sinä saat täysin luottaa, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Sinä et voinut millään tavalla pilata sitä, koska Jumala oli Kristuksessa ja sit hän hoiti tämän pelastusasian sillä tavalla kuntoon. Kaikki on maksettu. Mitään ei siitä enää puutu. Ja koska Jumala on täysin luotettava, sinä saat uskoa turvallisesti. Jumala on sovittanut sinutkin itsensä kanssa. Ei siis itsesi kanssa, vaan itsensä kanssa. Saat myös luottaa siihen, että hän on voimallinen toteuttamaan pelastustahtonsa juuri sinun kohdallasi.
ei vain Marian ja Joosefin ja Raamatun henkilöiden kohdalla, vaan myös sinun kohdallasi, vaikka sinun omat kätesi herpoavat. Jos ensimmäisenä kristillisenä pääsiäisenä ihmiskunnan pelastus olisi missään määrin ollut riippuvainen opetuslasten onnistumisesta, heikosti olisi käynyt. Mutta kun kaikki oli Jumalan varassa, mikään ei mennyt pieleen, vaikka ihmissilmin kaikki näytti menevän pieleen ja opetuslapset sinkoilevan sinne ja tänne peloissansa. Et sinä voi mitenkään tehdä Jumalaa uskollisemmaksi, sillä hän on täysin uskollinen. Hän kantoi niidenkin ihmisten synnit, jotka halveksivat häntä ja jotka eivät koskaan ota vastaan hänen pelastustekoaan. Niinpä voit varmasti luottaa, että kaikki sinun syntisi on sovitettu. Sinun syntisi kuuluvat siihen maailman syntiin, jonka Jumalan karitsa ottaa pois. Ymmärtääksemme Joosefin ja Marian tilannetta on syytä tietää jotakin sen aikaisista tavoista. Kihlaus oli laillisesti sitova sopimus avioliitosta. Jos toinen kuoli kihlauksen aikana, jäljelle jäänyt oli leski. Kihlauksen purkaminen tarkoitti eroamista. Me saatamme luulla, että vanhanaikaiset suomalaiset vihkitavat tulisivat Raamatun kulttuurista, mutta todellisuudessa läntiset käytännöt tulevat enemmän antiikin Roomasta kuin antiikin Israelista. Esimerkiksi sormusten vaihto on roomalainen tapa, kun nuori nainen ja hänen perheensä hyväksyivät miehen aviotarjouksen. Aviosuudelma ja jopa avioliittoseremonian järjestäminen Jumalan palveluspaikassa aviolupauksineen vaikuttavat myös tulevan Roomasta. Raamatun aikana vanhempien rooli lapsensa avioliiton suhteen oli merkittävä. Pyrkimys hyvään avioliittoon auttamisesta oli keskeinen, samoin seksuaalisen puhtauden säilyttäminen. Antiikin Israelissa oli myös tapa maksaa morsiammen hinta korvaukseksi perheelle, joka menetti tyttärensä aviovaimoksi. Joskus tytär saattoi saada osan morsiammen hinnasta myötäjäisinä itselle. Avioliitto on yksi Jumalan hyvistä järjestyksistä. Siksi sielunvihollinen haluaa pilata sen, jotta ihmiset eivät olisi iloisia ja kiitollisia Jumalalle. Jotta avioliiton arvo voitaisiin palauttaa, on tärkeää, että kristityt ymmärtävät elinaikaisen uskollisuuden merkityksen. Uskollisuuden Jumalalle ja uskollisuuden puolisolle. Elämän valintojen tulee olla näiden kanssa sopusoinnussa. Joosef ja hänen vanhempansa olivat epäilemättä pyrkineet toimimaan Jumalan tahdon mukaisesti. Siksi oli varmaankin suuri järkytys, kun joku alkoi aavistella Marian olevan raskaana. Eihän sieltä, jos Joosef sen itse havaitsi tai jos joku toi sanomaan, että mitä sieltä, miten tuntuu jotenkin niin oudolta kuin tämä sinun vaimosi tai sinun morsiammesi, niin hän vaikuttaa olevan raskaana. Mitä te olette oikein menneet tekemään? Mitä on tapahtunut? Ja sitten Joosef tietää, että hän ei ole millään tavalla syy siihen, että Maria on raskaana. Tällaiset vihjaukset tai kysymykset, mitä hän on saattanut kohdata, niin on varmasti ollut erittäin epämiellyttäviä. Ja se ei ole millään tavalla sopinut varmaankaan siihen ajatukseen, mikä hänellä on uskovan elämästä. Kun minä elän Jumalan tahdon mukaisesti ja sitten minä menen naimisiin tuon ihmisen kanssa, joka vaikuttaa kaikin puolin sopivalta, niin eihän siihen millään tavalla pitäisi kuulua tällaisten asioiden. Ja kun minä vielä varmasti tiedän, että minä en ole tämän lapsen isä. Me emme tiedä, oliko Maria kertonut raskaudestaan aluksi kenellekään. Raamatusta ei jää vaikutelmaa, että hän olisi saanut Jumalalta ohjeita, miten tämän tiedon kanssa tulisi toimia.
Joosefille Maria ei selvästikään ollut kertonut asiasta. Ja miten hän olisi sen selittänytkään? Vielä tilanne se, että jos tieto olisi tullut ensikädessä häneltä, niin olisihan se tietenkin ollut hyvin kiusallista ja vaikeaa Marialle. Jumala halusi, että hän itse antaa sen tiedon myös Joosefille. On luonnollista, että Joosefilla ei ollut mitään muuta selitysvaihtoehtoa Marian raskaudelle kuin uskottomuus. Joosefin elämä osoittaa, miten Jumalan lapsen elämä voi joskus johtaa tilanteeseen, jossa me olemme ymmällä ja haavoittuneina. Jumala ei ollut etukäteen kertonut Joosefille asioita, vaan hän kertoi sitä mukaan, kun hän todellakin tarvitsi tietoa. Tämä toimintamalli opettaa meitä lujemmin luottamaan Jumalaan, sillä näin olemme riippuvaisia Jumalasta, emme edes häneltä ennakkoon saamastamme tiedosta. Eli Jumalalla on ratkaisu, hän pitää meistä huolen, vaikka me emme tietäisi, miten se huolenpito tulee tapahtumaan, ja me emme olisi selvillä kaikista keskeisistäkään yksityiskohdista. Joosefista näytti varmaankin selvältä, ettei ole syytä viedä avioliittosopimusta eteenpäin, kun Maria oli ollut jo kihlausaikana uskoton. Joosefilla oli mahdollisuus valita julkisempi tapa erota, mikä olisi saattanut Marian suureen häpeään, kun kaikki olisivat tienneet, mikä on syy tähän eroon, tai sitten hiljaisempi tapa, jossa erosta sovittiin vain todistajien läsnä ollessa. On merkille pantavaa, että Joosef ei näin loukattunakaan tahtonut häväistä Mariaa. Tämä on kaikenlaisten niin kuin tämmöisten draamojen niin kuin semmoinen tilanne, jossa niin kuin voidaan ajatella, että toinen haluaa kostaa ja pahasti sille, joka on loukannut häntä. Mutta Joosef ei näin loukattunakaan tahtonut häväistä Mariaa. Oletettavasti heidän elämäntapansa mahdollisti tämän. Joosef ei ollut kuumissaan naimisiin menoa odottava sulhanen, joka odotti kuumaa mimmiänsä, vaan hän oli hyvää aviopuolisoa kaipaava hurskas mies, joka oli aikeissa mennä naimisiin. Niinpä hän loukkaantuneenakin kykeni ajattelemaan Marian parasta siinä tilanteessa. Tämä ei nyt olekaan se ihminen, jonka kanssa menen naimisiin, koska tilanne on tällainen. Raskaiden ajatusten painaessa Joosefin mieltä enkeli tuo sanoman Jumalalta. Jo enkelin tervehdys, Joosef, Daavidin poika, muistutti Joosefille, että hän on Daavidin jälkeläinen, kuten Messiaankin tulee olla. Siksi hän sopii Messiaan lailliseksi isäksi erinomaisesti. Joosefin ollessa tilanteessa, jossa hän tarvitsi kipeästi tietoa ja neuvoa, Jumala antoi tarvittavat tiedot hänelle. Maria ei ollutkaan pettänyt häntä. Lapsi on siinyt pyhästä hengestä. Tämä onkin profeetta Jesajan ennustuksen täyttymys. Voi kuvitella sen mielialan muutoksen voimaa, mikä Joosefilla on ollut tässä. Ensinnä vapauttava tieto siitä, että Maria ei olekaan pettänyt häntä. Se näytti aivan mahdottomalta, että löytyisi mitään muuta selitystä asialle. Mutta Maria ei ollutkaan pettänyt häntä, vaikka minä luulin, että hän on. Lapsi on siinyt pyhästä hengestä. Tämä on profeetta Jesajan ihmeellisen ennustuksen täyttymys, ja minä saan elää sitä todeksi. Yhtäkkiä kävikin ilmi, he ovat Jumalan suurten tekojen keskellä, kun hän oli kuvitellut olevansa perhetragedian keskellä. Joosef luuli, että hänen elämänsä oli tullut vaikea kolhu, mutta paljastuikin, että hän ja Maria saivat maailman historian ainutlaatuisen kunniatehtävän palvella maailmaan tullutta Jumalan poikaa.
Joosef sai tässä tehtävän antaa Jeesukselle tuo nimi. Tämä lapsi ei olekaan synnin tähden syntymässä siinä merkityksessä, että olisi tehty syntiä, jotta lapsi luonnollisesti olisi syntynyt. Mutta kyllähän synnin tähden sikäli oli syntymässä, että hän tuli vapahtamaan kansansa heidän synneistänsä. Voi vaikuttaa ihmeelliseltä, että Jumalan poika saa nimekseen Jeesus, vaikka ennustus sanoi nimen olevan Immanuel. Ja vielä tässä vedotaan siihen, että kävisi toteen se ennustus, että nimi on Immanuel. Miten se käy toteen siitä, että hänen nimensä on Jeesus eikä Immanuel? Miten tämä on ymmärrettävissä? Jeesus-nimi tarkoittaa Herra on pelastus. Immanuel taas Jumala meidän kanssamme. Jeesus on konkreettisesti, täysin konkreettisesti Jumala meidän kanssamme, eli Immanuel. Jumala haluaa meidän ymmärtävän, että kun hän on meidän kanssamme, hän pelastaa meidät. Meillä ei siis ole mitään huolenaihetta, kun hän on meidän kanssamme. Eiköhän lukuisia kertoja muuallakin sanassa sano tähän tapaan, älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Ja kun hän on meidän kanssamme, siihen sisältyy se, että hän pelastaa meidät. Me emme tarvitse Jumalalta erillistä lupausta. Kun Jumala sanoo, että minä olen sinun kanssasi, meidän ei tarvitse sanoa hänelle, että pelastathan sinä minut. No minähän sanoin, että minä olen sinun kanssasi. Ja se riittää meille, se riittää sinulle ja se riittää minulle. On jotakin, mikä selvästi yhdistää Joosefia ja Mariaa. Heidän suhtautumisensa Jumalan sanaan on mutkatonta. Kun he ymmärtävät, mitä Jumala sanoo, heti alkaa tapahtua. He eivät jahkaile Jumalan sanan noudattamisen suhteen. Omien ajatustensa kanssa Joosef saattoi jahkailla, mitä minä teen, kun nyt Maria on raskaana ja miten tässä asiassa jatkan. Mutta saatuaan Jumalan sanan, hän on varmalla pohjalla ja epävarmuus on taakse jäänyttä elämää. Samaan mutkattomuuteen meidänkin on syytä pyrkiä. Rukoilemme. Rakas Herra, kiitos, että sinä olet uskollinen Jumala. Kiitos, että sinä olet meidän kanssamme, eikä meillä ole mitään huolta, kun sinä olet kanssamme. Sinä pelastat meidät. Auta meitä elämään aina lähelläsi ja alttiisti noudattamaan sanaasi. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhään yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Tällä kerralla edelleen jäsennämme rukouksen tavalla, jossa sanoessani tule Herra Jeesus
seurakunta vastaa, Hoosianna, kuule rukouksen. Jeesus julisti Jumalan valtakuntaa, sairaat paranevat, kuolleet herätetään ja sorretut päästetään vapauteen. Rukoilkaamme Jumalan valtakunnan tulemista keskuuteemme. Tule, Herra Jeesus. Rukoilemme kirkon puolesta ja kaikkien niiden puolesta, jotka tekevät siinä työtä. Rukoilemme, että voisimme palvella erilaisissa kutsumustehtävissä Jumalan kunniaksi. Tule, Herra Jeesus. Rukoilemme oman kansamme ja kaikkien maailman kansojen puolesta. Muistamme erityisesti väkivallan ja painostuksen uhreja. Rukoilemme vallankäyttäjille ja kansojen johtajille vastuuntuntoa ja inhimillisyyttä. Tule, Herra Jeesus. Rukoilemme sairaiden ja vanhusten puolesta sekä niiden puolesta, jotka kärsivät yksinäisyydestä. Erityisesti muistamme edessäsi niitä lähimmäisiämme, joiden puolesta on pyydetty esirukousta. Rukoilemme Inkerin kirkon joulujuhlan puolesta. Herra, me pyydämme, että sinä johdattaisit joulun ajan tapahtumia. Rukoilemme Heidin synnytyksen puolesta. Voi olla koska tahansa, ja rukoilemme siunausta ja lepoa joululomalle. Rukoilemme Farsikirkon joulukuvailman puolesta, ja että lapsiperheitä tulisi tapahtumaan. Rukoilemme Lasnamäellä tänään olevien viimeisten adventtitapahtumien puolesta, ja ensi viikolla olevien joulujuhlien puolesta. Rukoilemme siunausta niihin ja kaikkiin kohtaamisiin ja joulun ajan Jumalan palveluksiin. Näet tämän pyynnön jättäjän ystävän, joka on jo viikon ajan ollut kovassa kuumeessa ja muutenkin hyvin kipeä. Herra, anna kuumeen laskea ja auta, että tauti hellittäisi otteensa. Herra, me muistamme myös työttömiä. Muistamme myös niitä, jotka nääntyvät työtaakkansa alla. Herätä valtaa pitävät ja meidät kaikki yhteiseen vastuuseen. Tule, Herra Jeesus. Rukoilemme asuinyhteisömme puolesta. Jätämme hoitoosi ystävämme sekä työ- ja opiskelutoverimme. Vahvista keskinäistä yhteyttämme ja johdata meitä rakkauden hengessä. Tule, Herra Jeesus. Tuomme nämä rukoukset sinulle, Jumala, luottaen siihen, että sinä kuulet meitä ja jatkat työtäsi maailmassa. Tuottakoon elämämme kunniaa sinulle. Tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme nimessä. Aamen. Seuraavan laulun, joka on virsikirjasta numero 16, Jeesus Kristus meille nyt. Sen aikana kerätään kolehti Helsingin kansanlähetyksen kotimaan työlle.
Että osallistuit Jumalan palvelukseemme striimin välityksellä. Olet myös tervetullut tänne paikan päälle Alppikotiin, Karjalankatu 2A1, Helsinki. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.